No niin, shalom. Tervetuloa Jumalan palvelukseen tänä kauniina sunnuntaipäivänä. Ja olin tuolla Toijalassa, oli semmoinen lähetystapahtuma, jota meillä täälläkin mainostettiin, niin siellä, joka alkukieliä tuntee, niin hän sanoi, että shalom on, että todella se tarkoittaa hyvin laajasti terveyttä meille. Hyvin laajasti. Että siellä voisi, en muista edes, mitä se selitys oli, mutta tämmöistä meillä on tarjolla ja Jumalalta, Jumala Herraltamme. Otetaan tähän alkurukous ja mä haluan rukoilla sanoilla, joka on erään Jumalan ihmisen rukous ja minusta se on todella hyvä. Hiljennytään. Herra, me kiitämme sinua ihmeellisestä armostasi. Kiitämme sinua käsittämättömästä sanomastasi. Kiitämme sinua, Jeesus, että olet rakastanut meitä jokaista jumalallisella rakkaudella. Olet rakastanut jokaista solua ruumiissamme, jokaista sopukkaa sielussamme ja hengessämme kuolemaan saakka. Olet sovittanut kaiken ja päästänyt vangit vapaaksi. Kiitos Herra siitä, että sinä naulasit kaiken vihamme ja kaunamme ristin puuhun, jotta olisimme vapautetut kirouksesta. Ylistämme sinua anteeksi antamuksesta, joka asettaa meidät täydelliseen vapauteen, täydelliseen kasvuun, täydelliseen armahtamiseen, täydelliseen keskinäiseen rakkauteen. Tule, Pyhä Henki, täytä minut ihmeellisellä voimallasi, joka muuttaa kaiken. Auta minua avaamaan sydämeni niin, että sinun anteeksiantamuksesi virta saa vuolaasti ja vapaasti virrata koko olemukseni lävitse. Ylistys ja kiitos sinulle, Herra. Aamen. Nyt sitten, täällähän meitä palvelee sanalla Toma Lyktik. Minulla on tässä pieni puheenvuoro sanasta, haluan olla jakamassa. Mä ajattelin, kun tällä kokoonpanolla kun olemme ja Toma on täällä ja me ollaan Tomaa oltu lähettämässä ja ollaan taas lähettämässä tuonne Pakistanin suuntaan, niin tuli sydämelle juuri se lähetyskäsky, mikä silloin kun jokainen kun usko on tullut, niin eikö se niin ole, että Jumala antaa meille jokaiselle lähetyskäskyn. Ja minäpä luen täältä Matteuksen evankeliumin luku 28 ja jake 19. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Menkää siis, se on käskymuoto. Se on minun ja sinun tehtävä. Olla liikenteessä niin, että me olemme tekemässä opetuslapsia, opetuslapseuttamaan ihmisiä. Ja tämä on tullut oikein niin kuin meidän perheelle aika lähellekin tämä asia, kun aina kun on liikenteessä, niin ollaan, niin kuin tiedätte, erilaisissa tilanteissa, mitä johdatetaan semmoiset, että emme oikein ymmärretä, että hei, että me on tämmöiseen päässyt tai joutunut. Ja meillä on mullakin tämä kesä on ollut semmoista, että kolmissa hautajaisissa olen ollut. Ja nyt viime perjantaina viimeiset. Taikka Silja oikeastaan sen kolmannen kerran. Viime perjantaina Siljan isoveli siunattiin haudan lepoon. Ja siinä kun valmistauduttiin siihen hautajaisiin, niin tuli tämä, että hei, mä kristittynä saan olla. Mulla on niin kuin aitiopaikka tai etuoikeus tai lahja tai miten nyt ajattelee päästä tämmöiselle paikalle, herkälle paikalle. Itse tykönään ja sitten tietäen, että millainen ja millaisia kohtaamisia siellä sitten saa kokea. Ja hyviä kohtaamisia olikin ja me oltiin siellä pienellä joukolla Siljan veli.
Hän pääsi oikeastaan aika pian, että muutama viikko ja hän sitten Turun teholla sitten veti viimeisen henkäyksen ja Silja sai olla siinä mukana. Ja meitä puhutteli kovasti ne edeltävät viikot, millaista se oli meillä. Ja millaista niin kuin koki, että hei, että minä uskovana olen siinä paikalla. Että kysy niin kuin Jumalalta, että Herra, valmista minua, valmista sitä tulevaa, valmista, että mä voisin olla niin kuin sun tahtosi paikalla. Sehän me tiedämme se, että uskovina, että me olemme sukulaisten, naapureiden keskellä. Me olemme paikalla, jossa oikein niin kuin lähetys tulee, niin kuin, oli se sisä- tai ulkolähetys. Ja sen ajattelin sitä, että hei, että lähetyshän alkaa, sehän alkaa minun omasta povestani. Ja se sitten on siinä perheessä se lähetys. Ja sitten se on naapurustossa, se on sitten seurakunnassa ja sitten se on ulkolähetyksessä. Ja me saamme tehdä täällä tätä kaikkea, eikö vaan? Ja tiukkahan se on, ja missä meitä ja missä tien, että kovilla on, kun synti niin kietoo ja houkuttelee. Ja niin, että Jumala, älä saata mua kiusaukseen. Ja kun lankeaa. Ja unohtaa. Ja alkaa ajattelemaan, että no eihän minusta. Ja unohtaa sen, että mikä mun armolla ja mikä mun leiviskäni ja missä palvella. No siitä sitten saa nousta. Eikö näin itse ole sitä kokemusta niin runsaasti? Saa nousta. Mutta mikä meitä puhutteli? Tämä Siljan veli kysyi tämmöisen kysymyksen pari ja kolmea viikkoa ennen kuin hän sitten saattohuoneessa. Että hei, miten kuolemassa pärjää? Siis tämmöinen ihan raavas mies, 70, niin eikö ole näitä pohtinut eikä ajatellut. Sitten kun tullaan tämmöille kalkkiviivolle, niin monelle tulee tämä. Kiitos Jumalalle. Miten minä kuolemassa pärjää? Kun on se käsitys ja muisto se, että on Jumala ja nyt minä olen tässä. Jumalan kasvojen edessä kohta, ylitän sen virran. Miten minä siinä pärjään? Ja vaimoni sai olla sillä hyvällä paikalla, hän sanoi rakkaalle veljelleen, että kuule, kun on asiat ylöspäin kunnossa. Ja kun on asiat näin sivulle päin kunnossa. Eikä näin ristinmerkki. Eikö se ole semmoista puhetta, että sen ymmärtää kuka vaan, vaikka ei millään lailla hengessä asioissa ole niin kuin tuttu. Ja hän sai tehdä sen, minkä häntä Jumala kutsui ja kehotti. Hän sai, mä uskomme niin, että sai tehdä sovinnon Jumalan kanssa. Ja hän teki sovintoa perheensä kanssa. Jumalan ihme. Ajatelkaa, se on meitä, niin kuin, mitä Silja ja minua puhutellut, joka on pannut semmoille paikalle. Että huikeeta. Että Jumala voi käyttää ja kokea sen tämänkin seurakunnan esirukous vahvasti. Niin me se annettiin. Ja mä ajattelen meitä tässä lähettäjinä. Mä oon saanut olla lähetysjärjestössä töissä pitkään. Ja kun mä nyt ajattelen vaikka Tomaa nyt tässä. Tykkääkö Toma tästä, että näin, mutta mä oon häntä lähettämässä. Ja mä muistan, mä näytän tämmöisen piirroksen. Joskus muistan tämmöisen piirroksen, joka opetti meitä, että mistä on oikein kysymys, kun me olemme lähettävä yhteisö.
lähettävä seurakunta. Seurakunta ja rukous. Rukous, rukous. Ja he on tämä lähetin palke, palje. Se on se lähetyksen palje. Että siellä kentällä oleva saa kokea ihan vahvasti ja väkevästi, että seurakunta, se yhteisö lähetti ja rukoilee kaiken aikaa, muistaa minua. Ja sitten saa kokea ihmeitä sitä, että Jumala muistaa, Jumala auttaa, Jumala tekee ihmeitä. Seurakunnan rukoukset. Että tämä niin kuin vähän niin kuin muistuttaa näin. Mutta vielä palaan siihen, mitä se on siellä koti. Mulla on tämmöinen sormus. Tässä sormuksessa on Raamatun kohta, joka minua muistuttaa kaiken aikaa, toivon mukaan aina. Ja otan täältä hebrealaiskirjeen 10. luku. Ja mä tahdon teille antaa tämän niin kuin muistoksi tai ajatukseen tämä. Tein siellä kotona, missä liikuttekin. Pitäkäämme huolta toisistamme rohkaisuksi rakkauteen ja hyvin tekoihin. Jes, tähän minua on kutsuttu ja sinua, pitämään huolta toinen toisistamme. Sitä puoliso, jos on perhettä, lapsista, naapurista, sukulaista. Muistaa, pitää huolta. Pitää huolta. Ja meistä antaa sitä lähetyksen paljetta siinä seurakunnan hyvinvointiin, kun mä kotona siellä ja seurakunnassa täällä pidämme huolta toinen toisistamme niin, että, ja tämä on, että rohkaisuksi rakkautta ja hyvin tekoja. Seurakunta kukoistaa. Se luo ilmapiiriä, että alkaa ihmiset kiinnostua, että mitä täällä on semmoista hyvää apua siihen mun tuskaan, siihen kuoleman pelkoon, että miten mä selviäisin kuolemassa. Täällä on vastaus. Meillä on se vastaus Raamatun sanassa. Aamen. Kiitos. Oli huikea sanoma, eikö vaan? Muistuttaa tästä tehtävästämme. No niin, sanassa palvelee Toma meitä nyt ja varmaan johdatat meitä sitten loppurukoukseen vielä sitten. Puheen peukku nousee. Hyvä. Kiitos. Tervetuloa. Kaipa tänne mikkiin tarvii sanoa se, että rauhaa minunkin puolestani, niin kuin helluntalaisen kuuluu. Niin se oli se shalom, totta. Ai että. Meidän rauha koostuu monista eri asioista. Yksi sellainen asia, mikä häiritsi mun rauhaa äsken tuossa penkissä istuessani, häiritsi se, että mun tukija ei ollut mun vieressä. Se on jännä homma, että sieluvihollinen haluaa pienillä asioilla kiusata. Emme justinut mun vieressäni, niin alkoi ahdistaa. Ja tuntuu siltä, että ei oikeasti mun ei kuulu olla täällä. Tämä ei ole mun paikka. Nämä on asioita, minkä kanssa mä oon paljon itse taistellut elämäni aikana. Mutta kiitos Jumalalle, on saanut niistä jonkun verran vapautua. Mutta mä en aio niistä tänään puhua, vaikka se vähän liippaakin likeltä. Tänään mä ajattelin puhua semmoista asiasta. Mä kysyin TikTokissa ihmisiltä, että elätkö sinä uskovana omaa unelmaasi? Jos et elä, miksi et?
Maailma on antanut meille ymmärryksen unelmasta, että kun me eletään omaa unelmaa, niin silloin kaikki on täydellistä. Mikään ei koskaan mene pieleen. Rahaa, terveyttä, kaikkia vaan on. Mutta onko unelma oikeasti sitä? Meidän monien elämä on täynnä rikkinäisyyttä, epäonnistumista, sun muuta. Mutta siitä huolimatta mä voin sanoa eläväni omaa unelmaani. Ja siitä iso kiitos Jumalalle. Isä on kuljettanut mua paljon asioissa eteenpäin. Ja sen takia mä tiedän, että mä elän omaa unelmaani. Josta tuleekin tämän päivän asia, mitä mä haluan teidän kanssa käydä läpi, on päämäärä. Jos me otetaan esimerkiksi päämäärästä, meillä olisi maailman hienoin ja paras laiva, jossa laivassa olisi koulutetuin miehistö. Olisi niin hyvin koulutettu, että tietää kaiken siitä laivasta. Joka sen ruuvin paikankin pystyy sanoa saman tien, missä se on. Ja kapteeni on ihan huippu. Tietenkin, koska me ollaan siellä laivan kapteenina. Mutta jos meillä ei ole mitään päämäärää, mihin me sen laivan kanssa mennään, seilataan vaan pitki tuolla aavaa merta. Laiva ei koskaan pääty mihinkään. Se ei koskaan tee mitään, se vaan pyörii siellä. Päämäärättömästi. Eli se ei saa mitään aikaiseksi. Mitään ei tapahdu. Meidän uskovien ensisijainen päämäärä. Mä ainakin ajattelen itse näin, että ensisijainen päämäärä. Mulla on ainakin päästä taivaaseen. Päästä isän kanssa hengailemaan. Se on mun ensisijainen päämäärä. Mutta Jeesus kuoli ristillä. Ja kun mä uskon Jeesukseen, niin mä saan sen ensimmäisen päämäärän. Se on lahja. Eli se ensisijainen päämäärä toteutuu. Toissijainen päämäärä sitten on se toinen juttu, mistä mä tänään meinaan enemmän ehkä pohtii. Toissijainen päämäärä on se, mitä me uskon elämässä. Puhutaan kutsusta. Me puhutaan siitä, mitä Jumala laskee meidän sydämelle. Me puhutaan siitä, mikä on meidän tehtävä. Ja se on se äärimmäisen tärkeä asia, että meillä on päämäärä. Että me tiedetään, mitä meidän pitäisi tehdä. Vesan päämäärä, en tiedä Vesan päämäärää toki. Nyt mä laitan sanoja vähän Vesan suuhun. Mä en tiedä, tykkääkö Vesa siitä, mutta teen nyt kuitenkin. Vesa on pastori. Vesan varmasti ehkä yksi päämäärä on se, että me seurakuntalaisina tullaan ruokituiksi. Eikö totta? No nyt on niin, että kun Vesalla on päämäärä, Vesa tekee asioita sen päämäärän eteen. Vesa tuntee Raamatun. Se ottaa sieltä eri asioita ja täyttää sen päämäärän lukemalla Raamattua, tekemällä, valmistamalla saarnoja, jolloin me saadaan ruokaa. Ja tämä on se äärimmäisen tärkeä asia. Totta kai meidän täytyy kiittää Jumalaa siitä, että Jumala antaa meille voiman lähteä sinne päämäärään. Ei se ole meidän omaa ansiota. Kivaa se olisi ottaa se ansio itselle siitä, mutta niin ei ole. Ja tästä
mä haluan tänään puhua siitä toissijaisesta päämäärästä. Meidän kaikilla on se. Osan kohdalla se päämäärä saattaa olla jopa hiukan sinne mullan alle mennyt piiloon. Miksi? Sen takia, että sielunvihollinen on saanut kerrottua meiltä, että ei susta siihen ole, älä nyt tommosia höpötä. Nyt menet hiljaa istumaan penkkiä, olet siellä. Mä ajattelen niin, että Jumala antaa meille kaikille päämäärän. Jonkun tehtävän tai ne, mitä meidän kuuluu tehdä. Sen takia Jumala opettaa meille eri asioita. Toiset on hyviä kielissä. Toiset on hyviä palvelemaan jossain muussa hommassa. Mutta se, että niinku, meidän elämä on opettanut meille asioita. Ja mä uskon, että se on sitä Jumalan kuljetusta. Okei, ettei tämä mene nyt ihan höpöttelemiseksi pelkästään. Otetaan Raamatusta muutama esimerkki. Raamatun kohtia mulle ei tässä nyt ei ole, mutta mä uskon, että valtaosa meistä tietää nämä henkilöt. Joosef. Joosefin isä Jaakob rakasti Joosefia ihan hirveästi, niin kuin me tiedetään Raamatun tarinoista ja näin päin pois. Sitä kautta Joosef todennäköisesti oppi luottamaan Jumalaan. Oletan näin. Koska Joosefin luottamus Jumalaan oli aivan käsittämättömän kova. Jos me mietitään, että Joosefin veljet, veriveljet kääntyi häntä vastaan, lähestulkoon tappoivat Joosefin, mutta sitten tulikin, että no ei se nyt tappaa, lähetetään se orjaksi. Siitä huolimatta Joosef luotti Jumalaan, että tämä homma on Jumalan käsissä. Ja hänen päämääränsä oli totella yksi niistä, totella Jumalaa. Ja mä uskon, että Joosefille on tullut tilanteita elämässä. Tuskin se sieltä orjuudesta on mennyt nukkumaan orjana ja herännyt Egyptin rahastohoitajana. Näin siinä tuskin on käynyt. Eli siellä on asioita, mitä Joosef on tehnyt päämäärän eteen. Nousta pois sieltä orjuudesta. Koska Jumala oli laskenut sen hänen sydämelleen, ei omassa voimassa, vaan Jumalan voimassa. Mutta se on tehnyt tietoisesti asioita. Uskon näin. Abraham, jos mietitään sitä, että Abraham oli menossa uhraamaan oman poikansa. Mitäpä luulette, että jos mä kertoisin Emmille, että Jumala on puhunut mulle, että nyt meidän pitäisi uhrata yksi meidän lapsista Jumalalle. Vastaanotto ei välttämättä olisi kauhean hyvä. Ja tuskin se on ollut Abrahamin ja Saaran välilläkään semmoinen suhdetta parantava asia. Mutta edelleen Abrahamilla oli päämäärä. Mitä se teki asioita sen eteen? Varmasti kyseinen teko on vaikuttanut siihen perheeseen. Ihan 100% varmasti. Mutta tähän mä haluan kertoa semmoisen tapahtuman. Jumalalle kaikki on mahdollista. Ja Jumala on pystynyt korjaamaan Abrahamin Saaran välittömän jälkeen. Mistä mä tiedän sen? Mä tiedän sen siitä, että netin kautta yksi ystävä on kertonut todistuksen siitä, mitä hänelle on tapahtunut. Tosi nopeasti vedän tämän jutun, en kerro yksityiskohtaisesti sitä. Hänen miehensä ei ollut uskossa. Ja oli kyseinen ihminen sanoi, että selkeästi pahojen henkien valtaamana.
se tuli tosi rankkoja tekstejä vähän väliin. Ja nyt ei mitään, en rankoilla teksteillä en puhu mitään, että se houkku tyhmäksi tai mitään muuta, vaan oikeasti tosi pahoja juttuja. Eräänä iltana kyseinen ihminen meni nukkumaan. Hänen miehensä, hän kuuli, ulko-ovi kävi. Se mies lähti ulos. Palasi hetken päästä, meni seisomaan siihen hänen sängyn päätyyn. Ei ollut kerinnyt avaamaan vielä silmiä, hän tunsi, että se seisoo siinä. Siinä vaiheessa, kun hän avasi silmänsä, se mies seisoi siinä ja totesi vaimolleen, että sun elämä päättyy nyt. Ja se ampui haulikolla sitä. Metrin päästä. Kyseinen ihminen soitti itselleen ambulanssin. Lohdutti miestään, kun se oli ihan paniikissa, mitä hän on tehnyt. Tämän jälkeen se mies tuomittiin tapoyrityksestä vankilaan. Kaikki hänen tuttuunsa sanovat, että ero ja jätä se mies. Mutta kyseinen ihminen sanoi, että Jumala puhuu hänelle, että älä eroa, hän hoitaa asian. Tänä päivänä kyseinen pariskunta on onnellisesti naimisissa. Jumala on parantanut sen suhteen täysin. Ei ole ongelma Abrahamin tilanne Jumalalle, mutta se, että se vaatii meiltä paljon työskentelyä. Se vaatii meiltä sen päämäärän, että me pidetään kiinni siitä, että Jumala voi. Kolmantena esimerkkinä otan Paavalin. Paavali ennen uskoon tuloaan. Hänellä oli jo silloin selkeä päämäärä. Mä tiedetään, mikä se oli. Pistää kaikki kristityt vankilaan. Se oli hänen päämääränsä. Hän koki, että se oli Jumalalta. Ja teki sitä äärimmäisen uutterasti. Ja jos me ajatellaan sitä, että ei voi kuin ihmetellä sitä päämäärätietoisuutta, millä Paavali on mennyt. Se on mennyt siellä pitkin synagogiin, hakenut lupia pistää kaikki kristityt vankilaan. Ja onnistunut siinä varmaan aika paljon, koska jos ei olisi koskaan onnistunut siinä, eihän se olisi jatkanut sitä. Mutta Jumalalla oli hänen kohdalleen eri suunnitelma. Paavali kohtasi Jeesuksen. Ja sen jälkeen hänen elämänsä muuttui. Mutta toisaaltaan muuttuiko hänen päämääränsä? Ei muuttunut. Päämäärätietoisuus pysyy edelleen. Ja siitä Paavalin kirjeestä, kun me luetaan se, näkyy se päämäärätietoisuus. Se näkyy siellä monessa eri kohdassa. Se, että Paavali sanoo ensimmäisessä korintolaiskirjeessä, että meidän ei jaentain nyt muista, joku 20 jotain varmaan ehkä, niin meidän ei pidä huitoa ilmaa ja juosta päämäärättömästi, vaan nimenomaan mennä kohti, olla päämäärätietoinen. Tästä tullaan sitten siihen. Tämä oli nyt se mun ensimmäinen pointti, päämäärätietoisuus. Tästä mulla on vielä toinen pointti, mikä liittyy tähän päämäärätietoisuuteen. Me ei voida antaa muiden ihmisten kontrolloida itseemme.
Monasti me niin tehdään. Itse henkilökohtaisesti syyllistyn aika usein siihen. Se, että joku muu tulee sanomaan mulle mun omasta palvelutehtävästä, mun omasta tekemisestä tai jostain muusta, että toi ei ole oikein. Miten hirveän myllerryksen se aiheuttaa meidän sisällä. Vaikka me tiedetään, että Jumala on antanut sen tehtävän meille. Miksi on niin vaikeeta? Hienosti tässä alussa tuli se, että meidän täytyisi olla samaan puolella. Siinä vaiheessa, kun me huomataan, että jollain seurakuntalaisella on kutsu johonkin tehtävään, selkeästi sä tunnet sen, kun se on saarnaamassa. Tuo on niin selkeätä sanaa, että on kiva kuunnella. Niin mennään sanomaan se sille ihmiselle. Tai se, että niin kuin kiitosta tuli keittiöhenkilökunnalle. Jos mut laitetaan sinne keittiöön, niin ei tule kiitosta. Voin kertoa. Ei ole sämpölöt valmiina eikä yhtään mitään muutakaan. Niin, mutta se, että niin kuin meillä on oma tehtävä, meillä on oma niin kuin juttu, mitä me tehdään. Ja se, että niin kuin yksi rohkea seurakuntalainen teki sen, mihin Jumala hän kutsuu, teki päätöksen asiasuhteen. Vaikka se mua henkilökohtaisesti vähän sattukin. Mutta siitä huolimatta mä oon tyytyväinen hänen kohdallaan, että hän on lähtenyt seuraamaan sitä kutsua, minkä Jumala hän on laskenut ennemmin, kun yrittää antaa ihmisten kontrolloida sitä elämää. Me ihmiset nähdään ulkoiset seikat. Se, että jos mä laihdutan tai käyn salilla tai sen te näette. Ei musta nyt ihan Arnold Schwarzeneggeri välttämättä tuu, mutta sinne päin. Mutta tavallaan ajan takaa se sitä, että me nähdään ne muutokset. Se mitä me ei nähdä. Ei me nähdä sen ihmisen sydämme, ei me nähdä sen sielun maailmaa. Me ei voida mennä sanomaan ihmiselle. Vai kuinka moni on kuullut kehuttavan, että onpas sulla kova toi äänetön rukous. Sen mä en tiedä, kuinka moni teistä nyt rukoilee äänettömästi, mutta tarkoitan siis sitä, että kun menee jonnekin kauppaan ja sitten rukoilee jonkun ihmisen puolesta, niin en mä ihan ääneen mene rukoilemaan siitä viereen. Saattaa olla, että mua ei kutsuta sinne kauppaan enää toista kertaa. Mutta tavallaan tarkoitan sitä, että kun sä siunaat ihmisiä, niin ihmiset ei näe sitä. Mutta kuka näkee? Isä näkee. Ja tästä, sen takia on tärkeää, että se meidän suhde niin kuin isään, on voimakkaampi kuin kaikkeen muuhun ympärillä. Koska isä näkee sun sydämeä. Se näkee sinne sun kammiohetkeen. Se näkee sinne sun arkeen. Se näkee kaiken, mitä sinä teet. Ja sen takia me pystytään luottamaan siihen, että Jumala pitää meistä huolen. Nyt tähän loppuun mä haluan jakaa vähän omaa tarinaa. Mun uskoelämässä on ollut tosi paljon taisteluita. Osa on hävitty, aika montakin hävittyä taistelua. Siitä huolimatta mä tiedän sen, että sota on voitettu. Silloin kun mä oon aloittanut Pakistanin työn, mä tajusin, että ne vastustukset, mitä tulee, niin kerta kaikkiaan ne mittasuhteet muuttuu aivan totaalisesti. Totta kai me voidaan selittää kaikki asiat jollain jutulla. Viime kerralla, vai oliko se nyt edellisellä kerralla, mutta joka tapauksessa, any case, mun mielestä viime kerralla. Kun mä lähdin Pakistaniin,
juurikin ennen sitä Pakistanin matkaa. Emmi autosta hajos kannetiivistä. 3 500 euroa korjaaminen. Mä tein, että jaa, eipä tarvitse miettiä, että korjataanko vai ei. Kun auto on 5-6 tonnin arvoinen, niin ei ole mitään järkeä. Tällä kertaa vastustusta on ollut kaiken näköistä. Ne on enemmän osunut itse asiassa Emmiin kuin minuun. Tälläkin kertaa. Mutta mä ajattelen itse, että mä olisin varmaan voinut jopa luovuttaa, jos ei Emmi olisi ollut tukena. Se, että ei vaan jaksa, kun aina tulee jotain. Siinä vaiheessa, kun Pakistanin matkaa aletaan suunnittelemaan, ne alkaa ongelmat. Yhtenä isoimpana tällä kertaa on iso kosteusvaurio, mikä meillä tuli asuntoon. Mutta siitä huolimatta, kun meillä on aivan käsittämättömän suuri Jumala, ja Jumalan rakkaus meitä kohtaan on aivan huikeeta, niin ne rahat järjestyy. Euroakaan ei tarvinnut itse pistää siihen remonttiin. Ihan käsittämätöntä. Mutta näin se menee. Se, että mikä sit on niinku mun päämäärä? Mun päämäärä on se, että mä haluan julistaa Jumalan sanaa, haluan julistaa evankeliumia. Jumala tuottaa ne keinot. Se on vaan se, mun päämäärä on tehdä sitä ja Jumala tuo ne keinot. Pakistan on yksi keino. Tori on yksi keino. Gospelkuppila on yksi keino. Ne on niitä tapoja, millä Jumala tuottaa sitä, kun me pidetään kiinni siitä päämäärästä. Mutta se, että niinku, jotta me pysytään siinä päämäärässä, me tarvitaan se isän rakkaus siellä takana. Me tarvitaan usko Jeesukseen. Ei me niissä muuten pysytä. Se on niinku semmoinen asia, mikä itse on tajunnut. Se, että tuossa varmaan kevättä, ja miettii, koska se oli keväällä varmaan. Rukoilin paljon sitä, mä ajattelin, että miksi kaikki toi yhdistyksen työ on niin järjettömän vaikeaa. Mä ajattelin, että mä kävin jopa Vesan kanssa keskustelemassa siitä. Ja mietin sitä, että mikä homma. Nyt mä paljastan teille semmoisen pienen jutun. On tavallaan se, että mä en tiedä itsekään vielä. Ja pyydänkin siihen rukousta. Mä tiedän, että sieluvihollisella ei ole oikeutta eikä valtaa sen enempää muuttaa mitään. Kaikki tulee Jumalan sallimuksesta. Mutta se, että mulla on sydämelle tullut se, että tuo yhdistyksen tie alkaa olemaan kuljettu. Nyt on jotain muuta. Mä en tiedä, mitä se on. Onko se yhdistyksestä pois vai yhdistyksen jatkamista vai mitä se on? En tiedä. Tämä on asia, mikä on ollut koko kevään sydämellä. Mutta vaikka me hävittäisikin yksittäinen taistelu, niin pitää muistaa se, että Jeesus voitti sodan. Sota on voitettu. Enää on pienistä yksityiskohdista kiinni, että miten se menee, miten me päädytään sinne sodan voittoon. Lopputulos on selvä. Ja sen takia mä pystyn sanomaan sieluviholliselle, että ole hiljaa, tai kuulu sulle. Sulle valtaa minua. Mun Herrani on suurempi. Ja sinä olet poissa.
Se, että meillä tulee pahoja päiviä, niin Jeesus ei ota voimaansa meistä pois, vaan se pysyy meissä edelleen, vaikka me luovutettaisiin. Siitä huolimatta ristin kuolema on osa meitä. Ja se, mitä mä haluan tällä tänään sanoa sulle, on se, mä tiedän, että jokaisella teistä, ihan jokaisella, on joku päämäärä, mitä sä haluat. Mikä tuottaa sulle mielihyvää. Mikä on sun unelma sun elämässä, aivan satavarmasti on. Pidä kiinni siitä. Älä anna kenenkään muun muuttaa sitä muuta kuin isän. Se on ainoa, kenellä on oikeus edes jollain tavalla koskea siihen. Ja siitä se on tämän päivän viesti sulle. Päämäärä ja Jumalan kanssa vietetty aika. Se, että mennään siihen päämäärään. Jumala antaa kyllä keinot päästä, vaikka se olisi kuinka suuri. Rukoillaan. Kiitos Isä siitä, että sä näet meidän sydämen. Sä näet Isä sen, että miten me kaivataan sun rakkautta. Me kaivataan sun suunnitelma. Me kaivataan sitä, että sinä viet meitä eteenpäin. Sun nimessä me saadaan julistaa omaan elämäämme sitä päämäärätietoisuutta. Me saadaan julistaa sitä vapautta. Että meidän ei tarvitse miettiä, mitä muut on mieltä Isä meidän päämääristä, mitä muut on mieltä meidän tehtävistä, mitä muut on mieltä siitä, miten meidän usko näkyy meidän elämässä. Kiitos Isä siitä, että sulla on voima muuttaa meidän elämän juurikin sellaiseksi, että se sopii siihen tehtävään täydellisesti. Kiitos Isä siitä, että meidän elämä ei tarvitse olla täydellistä, meidän ei tarvitse olla täydellisiä, koska sinä olet täydellinen ja sinä viet meidän elämää eteenpäin. Isä, mä pyydän sitä, että sytytät semmoisen hellun tai tulen meidän sydämeen, että me saadaan viedä niitä meidän päämääriä eteenpäin. Oli se sitten mikä tahansa se päämäärä. Kiitos Isä siitä, että sulla on valta ja voima toteuttaa ne asiat meidän elämässä. Jää Isä siunaamaan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen.